Moi, mä oon Juuso Saarela ja mä teen tätä videoa täältä lastensuojelulaitos Jeppiskodista Nakkilasta, jossa toimin kasvatustyön ohjaajana. Eli sosiaalipedagogiikka ja pelillisyys tällä tiivistetysti. Eli sosiaalipedagogiikallahan tarkoitetaan, jossa kuvataan henkilön kasvua sosiaalisena ilmiönä, jossa tulee esiin kiinnostuksen kohteet eri ihmisillä, joista tulee prosessi, jossa ihminen sitten kasvaa yhteisön ja yhteiskunnan jäseneksi. Pelillisyys tähän on loistava keino, koska nykyajan nuoret ja lapset esimerkiksi ovat tottuneet jo olemaan osa tämmöisiä yhteisöjä, pienempiä ja isompia, esimerkiksi tuolla pelimaailmassa. Tällä he pystyy, tällä pelillisyydellä nimenomaan he pystyy jo ylläpitämään näitä olemassa olevia suhteita ja tekemään sitten tietysti uusia. Loistava keino tämä pelillisyys on muuten myös huomata eri ihmisten voimavaroja ja tukea jo olemassa olevia ja sitten tietysti vahvistaa niitä puutteita just tämän pelillisyyden kautta. Tämä on loistava keino myös huomata eri ihmisten käyttäytymistä eri yhteisöissä ja sitten parantaa myös fyysisiä ominaisuuksia ja huomata tämän puutteet, esimerkiksi just motoriset taidot esimerkiksi autistisilla lapsilla, joita meilläkin täällä on. Eli meillä on kerran viikossa tämmöinen jeppispäivä, johon mä kehittelin eilen tämmöiset rastitehtävät, joita tehtiin pareittain. Eli siinä oli tämmöinen miekkailu, ja tämmöisellä pehmeällä miekoilla oli. Sitten oli limbo, eli he meni kahdestaan, toinen piti limboa, toinen alitti. Sitten oli tämmöinen ilmapallon pompottelu nenällä, jolla myös tuettiin just näitä motorisia taitoja. Sitten oli pallo jongloiraus. Sitten oli semmoinen, että puhallettiin serpenttiiniä, että se aina joka sai pisimmälle voitti. Sitten oli tämmöinen rentoutumispiste vielä tämmöisillä palloilla tehtiin sitä rentoutusta. Ja nämä kaikki pisteytettiin ja sitten tällä tavalla just saatiin kerättyä motivaatio toimia just tässä yhteisössä. Oli tämmöinen pieni kilpailu ja sitten oli myös voittajalle pieni palkinto siinä sitten.